aloitetaan virallinen lehdistötilaisuus. Aseilun KTP, Veikkausliiga ottelu on päättynyt Aseilun 2-0 jo voittoon. Ensimmäisenä kommentit KTP:n päävalmentaja Juha Malinen. Tämä voi olla aika pitkä. Ensinnäkin KTP on niin kuin tosi syvissä vesissä. Ja sen takia niin kuin valmentajakin on vaihdettu, koska on ollut niin kuin tosi kirjavia tapahtumia taustalla ja halutaan muutosta. Ja me ollaan tässä yritetty nyt 4 viikkoista muutosta tehdä. Ja se ei ole helppoa. Tästä joukkueesta on kuitenkin niin alkukauteen verrattuna lähtenyt 50 semmoista kantavaa pelaajaa pois. Ja nyt meidän pitäisi löytää se harmonia tähän joukkueeseen. Aika ei ole kovinkaan niin kuin meidän puolella. Mutta se mitä tänään tapahtui tässä pelissä, niin jos puolustaa tuolla tavalla kun ne 2 hassuttelumaalia, niin ei kannata edes unelmoida Veikkausliigasta. Mä en ole ketään yksittäistä pelaajaa sinne syyttämään, mutta jokainen voi sitten niitä ruutusta katsoa niitä klippejä sitten. Mutta se oli semmoista niin kuin tekopuolustamista. Vaikka me oltiin erittäin hyvin valmistauduttu, me oltiin niin valmiina ja oikein puhuppi sähisi, mutta puolustaminen vai jotain niin älykintä juttua oli. Mutta sitten se positiivinen juttu, mikä KTP:ssä tapahtui tänään, oli se, että vaikka siellä on pitkät tappioputket ja paljon pettymyksiä ja frustraatiota, niin me pystyttiin se toisen jakson loppusanotosta 20-30 minuuttia, niin me pystyttiin parantamaan peliä ja me oltiin ihan kelpo joukkue eka jakson lopussa. Me pystyttiin kääntämään. Se osoittaa jotakin sitten sen joukkojen henkistä tasoa, mihin kannattaa vielä tämmöisessäkin tilanteessa luottaa. Mutta sitten jos mennään tuohon toiseen jaksoon, me haltiin aivan vitukyviä. Että toisella pelillä niin me voidaan mennä Suomessa pelaa ihan ketä tahansa vastaan, missä tahansa, milloin tahansa. Ja me ollaan aina mukana siinä pelissä. Tietenkin voi asioilla sanoa, että no me ihan johdettiin 2-0 ja silti me ei annettu mitään mahdollisuutta. Me pelattiin niin tosi aktiivisesti ja pelaajilta löytyi niin just ne voimavarat, mitä pitää olla tuossa pelissä, kun tapellaan sarjapaikasta. Plus, että me pelattiin just niin kuin me ollaan harjoiteltu tietyllä. Se oli sitä. Et mä oon siitä, niin kuin, jos sanotaan, että tappiopelin jälkeen voi olla ylpeä joukkoista, niin nyt pitää olla niin kuin sillä tavalla, että nyt me näytettiin, nyt me ei pelkästään puhuta harjoituksia, käydä klippejä ja piirrellä asioita ja luvata, että taistellaan. Vaan nyt me näytettiin, että millä tavalla ja mitä pitää kentälle jättää silloin, kun aletaan voittaa pisteitä ja menestyä jalkapallon nimissä lajissa. Mut se kyllä näytti siltä, että toinen jakso teillä oli todella hyvä alkua lukuuttamatta Aseululla, tai sulla on yksi paikka siinä alussa ja sen jälkeen se oli sitten toista päätyä. Kerro vähän, että mitä te teitte kopissa, että tuommoinen asennemuutos kävisi? No ei siinä tarvitse mitään, meillä on kuitenkin se kaavio, että mitä me halutaan yläprässistä, keskialueprässistä, pelin avaamisesta ja tietysti nämä kulminaatiopisteet. Mun piti vaan muistuttaa pikkusen kovaäänisesti sitä, että mistä oikeasti on kyse. Siellä jäi pieniä asioita tekemättä. Ja sitten se oli vähän niin kuin Aseulun ensimmäinen maali. Niin se oli semmoista, että kaikki oli niin kuin jossakin siinä lähellä ja ystävällisesti en vahingoita sinua. Aita se nyt tuonne, no niin mä hebrään hiljalle. Se oli semmoista höpötelyä. Sitten kun me ollaan kyllä asiat käyty läpi ja harjoituksessa on pikkusen tullut niin kuin oikeita asioita. Nyt se piti vaan niin kuin saada niitä sisälle, että mitä siellä oikeasti tehdään. Ei sillä tavalla, että isoja kokonaisuuksia, vaan yksinkertaisesti sun tehtävät tässä tilanteessa tehdä tuo juttu. Ja sitten se alkoi pelaamaan. Että turhaan tässä nyt selitin, me hävittiin 2-0. No hävittiin huolimatta, niin se näytti todella hyvältä tuo toinen jakso. Kerron nyt vähän sitä, että meilläkin oli toisessa kaudella vähän vastaava hetki, että oltiin samassa asemassa sarjataulukossa. Niin mitä tässä tilanteessa nyt joukkueelle voi tehdä, että sitten se sarjapaikka mahdollisesti säilyy? Niin, tämä on vähän mun mielipide, mutta se tilanne, se, miksi me nyt haluttiin Kotkaan, tai miksi yleensä haluttiin vaihtaa Kotkassa valmentajana, oli semmoinen, että ensimmäinen tehtävä oli saada joukot uskomaan johonkin ja haluamaan pelata Kotkassa. Se oli ihmiset, jotka olisi lopettanut tekemistä. Opettunut työntekijä. Se oli käsittämättä. Se oli sellainen tilanne, mitä meillä koskaan uralla niin missään kuullut tai kohdannut. Ja ensimmäinen juttu, että pitää saada ilo siihen joukkueeseen. Ja ilohan ei ole aitoa, jos sulla ei ole itseluottamusta.
mutta eli se on se haaste tässä jutussa, että pitäisi kuitenkin toimia ja uskoa ja olla kiva tehdä yhdessä. Mutta me ollaan päässyt aika lähelle semmoista. Ja sitten seuraava juttu on tulos. Sitä ilman sitä ykköstä sitä tulosta ei tule. Ja tämän päivän toinen jakso varsinkin antoi, niin kuin se, kuten mä nyt olen toistanut monta kertaa, antoi sen uskon, että se on siellä tulossa. Mutta olemme valmistanut joukkuetta siihen pahimpaan skenaarioon. Eli silloin kun mä tulin, niin mä sanoin, että nyt vaikka kuinka hippelöjään tässä, niin saattaa olla, että me hävitään kaikki sarjapelit. Ja me päästään kuitenkin karsintaotteluun ja me hävitään ensimmäinen peli. Eli me hävitään niin kuin 6 ensimmäistä peliä. Ja sen jälkeenkin jokainen pelaa työpaikastaan, sarjapaikasta, kotka ja näin. Eli meidän pitää olla silloinkin valmiita. Ja taas mennään tähän peliin, niin se mitä tämän peliajan niin kuin töppäilyjen jälkeen tapahtuu, niin se antaa uskoa siihen, että tämä joukkue saattaisi, jos joutuu karsintaotteluun, jos häviää ensimmäisen karsintaotteluun ja kaikki on varma, että Kotkasta ei ole mihinkään, niin me vielä nostaa sitä. Näinkin uskotaan. Onko kysyttävää? Jos ei, hyvää kotimatkaa, Juha. Me on huijaa. Kiitos. Virallista lehdistötilaisuutta. Annetaan saa Raneelle aplodit nyt aivan ensimmäisessä. Miksi Rane? Koko ajan lopuun. No niin. Onneksi olkoon voitosta. Riena Paksulla voitti KTP:stä. Vaan kommentit sitten ensimmäisessä. No joo, siinä oli varmaan semmoinen peli, mikä näytti tämän joukkueen, että ensimmäiset 15-20 minuuttia niin ihan älyttömän hienoa pelaamista. Ja kahden maalin lisäksi, niin olisi voitu tehdä se 2 lisää. Sitten tapahtuu semmoisia asioita, että se lähtee se, joku siitä lähtee, joku idea siitä lähtee, joku rohkeus. Tai mikä ehkä on se yleisin juttu, mikä on mielessä, niin että me ruvetaan yrittämään jotain, mitä me ei saa tehdä. Me ruvetaan poikkeamaan sitä omasta roolista, sitä sovitusta jutusta. Ja me on käyty paljon tätä asiaa läpi, että jos me pelataan se oma rooli, me ollaan hyviä, mutta sitten kun me ruvetaan sarjeltään kentällä, niin sitten se lähtee. Se on yksi pieni juttu ja se lähtee kääntyy se peli. Ja vastustaja saa otetta. Tosi hieno voitto 2-0, mikä kuulostaa hienolta, mutta sitten kun katsoo pelin tapahtumia, niin en tiedä 6-4 tai mitä se olisi voinut olla, mutta kyllä Kotka on hyvä joukkue. Se, että miksi ne ei voita peliä tai saa maaleja, niin se on aika hämmentävä juttu. Mutta kyllä meille kelepaa tämmöinen voittaja, se on se 3. nollapeli tälle kaudelle, mutta siis jos me pystytään tätä hyvää jaksoa pidentämään ja saamaan niitä enemmän, niin sitten noin huonot jaksot niin kuin pois, ainakin noin huonot ja noin pitkät, niin sitten me voidaan pärjätä, mutta tässä on semmoisia haasteita, että niin kuin näyttää, että vähän hymyilyttää, mutta ei kaavasti. No sanoit, että olette joukkojen kanssa jutellut tästä asiasta. Kerro vähän, että minkälaisia asioita siitä on sitten noussut esille, että mitä ne mahdolliset syyt voi olla siihen, että ne sovitut asiat häviää sen pelissä. No siellä rupeaa pelaajat sooloilemaan ja ne tietää sen, mutta silti ne sen tekee. Ja se voi olla yksi pelaaja, joka tekee yhden tilanteen, sillä vaihtaa 2 pelaajaa paikkaa, mitä ei saisi tehdä, mitä ei ole niin kuin, mitä me ei haluta. Niin sitten siitä pelistä katoaa se rakenne ja se semmoinen. Sitten me ollaankin väärillä paikoilla, pitää lähteä puolustamaan. Siis se on helppo sanoa, että naps, että laitetaan ne, lopetetaan se soolo. Meillä on tietty pelaajarunko tässä kasassa ja sillä lailla, että ei se, jos se on helppoa, niin se olisi tehty ihan varmasti. Mutta tämä on siis asia, mikä on oireillut mun mielestä koko kauan, että se on niin kuin silloin kun meillä meni hyvin, niin meillä meni tosi hyvin, mutta pelit ei ollut sitä sit loppujen lopuksi niin hyviä koko ajan, mitä ne näytti. Sitten kun meillä on mennyt huonosti, niin meillä on mennyt välillä sitten niin kuin tosi paskasti. 3 tappioita on tullut, missä me oltu niin kuin 100 huonompia. Me tehdään asioita, mitä me voidaan. Me koitetaan harjoitella niitä asioita, me vaaditaan niitä asioita, me puhutaan niistä asioista, me näytetään niitä videoita.
Ja joku niistä oppii, joku palaa takaisin, mutta että se on se tämän joukkueen niin kuin kuva sillä tavalla, että liian monella pelaajalla se lähtee. Mennään vielä hetkeksi tuohon tämän päivän peliin. Se ensimmäinen jakso oli ihan täysin meidän käsissä, mutta sitten tapahtui jotakin. Johtuiko se vaan pelkästään näistä edellä mainitusta asioista vai mitä muuta sinne mahdollisesti tapahtui? No totta kai 2-3 johtoa, niin vastustaja voisi prässää ylempää ja silloin meidän pitäisi entistä enemmän tehdä niitä aloitteita ja pelata sitä helppoa peliä, mitä me on sovittu, mutta me ruvetaan sitten pelaamaan yhdellä kosketuksella puolustuslinjassa pitkiä palloja ja pallot pomppii sitten minne menee ja sitten opetetaan se. Se ei ole helppoa pelata semmoista niin kuin pallonhallintapeliä pitää sitä, koska ne vaatii älyttömästi niin kuin sitä liikkumista ja semmoista. Siinä vaiheessa, kun sä syötät etkä liikaha enää, niin sitten vastustaja pääsee ihoalle ja sitten menetään pallo meillä lähellä vastaprässäämässä ja sitten ne tulee. Onhan kohtalaa loistavia hyökkäjiä. Se on semmoinen monen asian summa, kun se lähtee kertautumaan ja sitten siitä on vaikea. Tauolla taas puhuttiin sitä, että mitä meidän pitää tehdä, miten meidän pitää tehdä ja miksi meidän pitää tehdä, mutta sitten se vaan lähti tuohon. Ja sitten miten siinä käy, me ruvetaan tipahtamaan, puolustusmme tipahtaa, keskeltä tipahtaa. Ja me ei ole kauhean hyviä puolustaa tietyissä paikoissa, niin sitten meidän päähän vaan tulee palloja. Kyllähän jätkät puolustuneet keskityksessä hyvin ja blokkas laukauksia, maalivahti otti monta hyvää torjuntaa. Silloin niin kuin, ne asiat oli taas viime peliin niin kuin iso parannus. Ja nyt hyvyyttää pikkusen enemmän, kun miettii, että oli siellä niin paljon hyviä asioita puolustuksessa, mutta tästä on meidän pakko parantaa. Elämme nyt tänään hymyillä. Onneksi olkoon voitosta. Oliko vielä kysyntä oikein? Oli, Rane, sulla on tuo kumminkin alan koulutus, niin millä tavalla sä saat tuon pelaajiin sen viestin menemään perille, että eihän tämä nyt kovin monimutkainen ole, jos sä pelat jotenkin paikkaa, sä pelat sen tajalle. Niin, siis meitä on monta valmiita tässä joukossa. Tämä ei ole, niin kuin, mä en todellakaan ole tässä niin kuin yksi. Niin, sulla on koulutus. No, mulla on koulutus, joo. Tiedätkö sä, mitä siellä tapahtuu siellä? Ei ne meidän aina asiat. Ei, mä kysyn. Niin, siis ne on niitä asioita, että valmentaja voi tiettyyn rajaan asti voi niitä asioita vaikuttaa. Ja kyllähän se niinku, sitten niinku isossa maailmassa joku alkaa souloille, niin sitten se löytää itsensä ruokailemasta yksikseen, niin kuin on Manussa käynyt näitä juttuja. Että en mä tiedä, mä en tunne näitä pelaajia niin hyvin. Mä oon ollut eri roolissa ja mulla on ollut silloin niinku eri jutut. Ja mä en kaikkea sitä pelaajista tiedä. Tai me ei IPn kanssa ei tiedä kaikkea. Niin ei ole hokkus-pokkus-konsteja. Jos pelaaja ei halua, jos siellä on oma motivaatiota, niin ei sitä voi niinku pelottelevalla tai huutamalla tehdä. Että penkittää voidaan, mutta me tarvitaan kentällä riittävän määrä pelaajia. Ne kaikki oli kurjalaisia tänään tiettyyn minuuttimäärään asti. Sitten se näytti liian helpolta vissiin ja sitten ruvettiin sooloille. Ei siinä koulutukset aina auta. Onko lisää kysyttävää? Jos ei, niin nyt onneksi olkoon. Mekään nauttiin vapaasti. Niin, siis mä olen sen työjunalla Helsingin, mulla on koulutuspäivä siellä ja mä pääsin katsomaan kapin finaalia huomenna ja sunnuntaina takaisin sitten herkullisesti peliin, että siinä on mun vapaa viikolla. Mä hoittikaa te muuta. Tämä on hyvä.